Viimeinen puoli tuntinen lähtee käyntiin. Hyviä, pahoja, rumia pitää kestää vielä sen aikaa. Kaksintaistelu, jos se sellaiseksi osoittautuu, odottaa. Ja sitten Posion pikkujättiläinen Leif Lindgren. Mutta ennen kuin siirrymme näihin aiheisiin, niin tässä istuu herrasmies vieressäni. You look like Hayden Thompson. Yes, and it's nice to be on your show. Well, thank you very much. We're very pleased to have you here. Hayden Thompson on amerikkalainen yksi rockabilly-musiikin kovia nimiä. Hän on työskennyt sellaisten miesten kanssa kuin Jerry Lee Lewis, Carl Perkins ja niin edelleen. Ja nämä varmasti kertovat meille aika paljon. Hal Thompson on tänään keikalla Kaisaniemessä noin 10 aikaan ja ilmeisesti jo 3. kertaa Suomessa. What brings you back over and over, third time here? I like your country, your people. Everybody's so nice and friendly, and your food, and I like all the rockabilly fans. See, I come over and this is my third trip, and I get a chance to work with Hal Peters and his trio, which just played that rockabilly music the way we played it back in the 50s. And I leave Finland and all these countries feeling like I'm 20 years old again. Well, and that's not easy to do. No, that's not really easy. But well, I enjoy the country, and it's nice to be back again. Before I ask you to give us a sample of this rockabilly music, would you help me with this contest that all we right, had? Fine. Meillähän oli viime lauantaina tietokilpailu, jossa kysyttiin tätä Rapide OPP:tä, ja sen lisäksi kysyttiin ammattinyrkkeilyn raskaan sarjan mestari, joka esiintyi Hammerin videolla. Ja oikeita vastauksia tuli aika mukavasti, ja nyt minä pyydän Hayden Thompsonia vetämään täältä voittavan kortin, jolle lähtee pull one. Looks like good. Thank you very much. Ja täällä on aivan oikea vastaus, mutta minä en vieläkään kehtaa sanoa sitä tässä lähetyksessä. Ja tuo raskaan sarjan mestari Evander Holyfield ja Saara Sajo Uotilan tie Rauma tulee saamaan Frank Pappa-paidan. Hayden Thompson with Hal Peters and his trio, please. Before we do this number, I'd just like to say I have a brand new album out that can be bought here in Finland on the Sanjay label called The Time Is Now. So I hope you rush out and buy a copy right after the show. The okay, time is let's now. Do, let's do it. Hayden Thompson. Let's go back to Memphis, Tennessee, 1956. Thank you, Hayden.